Tervetuloa Pickleballin strategianurkkaukseen. Täällä opimme kytkemään helpoimmat pelivirheet pois. Seuraavassa matsissa tosiaan alalaidassa pelaa Mikko kautta PBS kautta Pickleball seikkailija ja Tommi eli Ryti Danger paikallisella nimellä eli Ryti Vaara, että vaaraa on taas tulossa ja ylälaidassa joukkueen ykkössä pelaa Mise ja Aku. Peli on käynnissä. Jälleen merkataan virheitä ja Tommi aloittaa siitä vähän ylioptimistisella lyönnillä. Eli joukkue kakkosella huono lyöntivalintavirhe. Siinä oli hyvä palautus, ei mennyt minkään virheen kiinni joukkueen ykköselle. Voitaisinkin puhua, että virhe-trackeri on täydessä käynnissä heti pelin alussa. Hirvittävää pommi Tommilta. Näkee, että kädessä on ollut jo kuin päivän muutakin kuin pelkkää ruista. Punaiset ovat helppoja virheitä ja keltaiset ovat ei niin helppoja virheitä, mutta virheitä kuitenkin on tällä oma painotus. Oi, ja vielä sisällä tuo puolustus. Siinä Mise laittoi joukkueen ykkösestä hieman ylioptimaalisen hyökkäysvirheen. Merkata se virheeksi. Voitaisiin jopa puhua tyhmästä speed-upista, mutta ollaan vielä näin pelin alussa hieman lempeämmällä kämmenellä mukana. Oi, Mikko laittoi aikamoisen lobin sieltä Akuun yli, joka pääsi yllättämään. Lobi on tällainen lyönti, missä pallo nostetaan kaverin yläpuolelle silloin, kun hän sitä vähintään odottaa. Mikolle huono lyöntivalintavirhe. Ja toinen huono lyöntivalintavirhe. Nyt on joukkue kakkonen lähtenyt aika railakkaasti liikkeelle. Palloa paukutellaan lujaa ja ohi. Jälleen tuli huono lyöntivalintavirhe joukkue kakkoselle. Ilmeisesti jossakin tutisee. Joukkue ykkönen vastasi samalla mittakaavalla. Erinomainen lyönti Tommilta. Tosiaan tässä pelissä on hyvä muistaa, että mieluummin antaa kaverin lopettaa kuin itse tekee sen virheen. Silloin on aina mahdollista, että kaveri kämmää. Itse pääsee sitä hyötymään. Mikko oli skarppina verkolla ja sieltä kävi vähän vihamieli. Vihamieli Akulla. Menikö mailla jopa rikki? Vielä on ihan peli kunnossa. Ilmeisestikin mailassa jotain vikaa on. Merkataan se helpoksi lyöntivirheeksi. No ja peli jatkuu. Mikko teki hieman ylioptimistisen tyhmän speed-upin. Tämä peli on selkeästi lähtenyt ilman aivonikkareita liikkeelle, että pelaajat on vaan alkanut pelaamaan. Katsotaan, että mihin tämä kääntyy. Sieltä tuli helppo dinkkivirhe joukkueelle 1. Hyviä hakuja oli Akulla. Aku on sinisessä lippälakissa oleva pelaaja. Joukkue ykkösen puolella. Sieltä tuli helppo dinkkivirhe Tommille. Virhe tällä hetkellä 3.25, joukkue 1 ja 5, joukkue 2. Erinomainen palautus Mikolta. Mikko vähän siinä virnettäkin antaa mukaan. Tommi ja Mikkohan tunnetaan erittäin aggressiivisina pelaajina. Painetta laitetaan, kun painetta voi laittaa. Virheitäkin välillä saattaa tulla. Toisinaan sitten pisteitäkin tulee. Harvemmin liian virhepainotteisen peliä voittaa. Joukkue ykkösen pelaa Mise. Erittäin hyvä dinkkaaja.
Hieno pallo menossa meillä tällä hetkellä. Hyvä haku Tommilta ja Akun hieno torjunta. Oi, mikä pallo. Mikko siinä vähän Tommin hartioita taputtaakin, että mitäs teit? Erinomaisesti pelattu. Välillä se pelikin pääsee elävöitymään. Nopea rystynäpäytys sitä Mikolta. Pieni pop-upin poikainen jopa taisi olla. Joukkue ykköselle muuten tuollaista lyöntiä ei päässyt tekemään. Ja siitä Mikko heti kontras huonolla lyöntivalinnalla seuraavaan palloon. Alle 5 virhettä on erittäin hyvä, yli 10 virhettä on hieman hitusen liikaa, sillä harvemmin voittaa pelejä. Ellei mene todella tiukaksi. Hyvä kontrolli Tommilta, siitä koko ajan pidettiin paine yllä vastustajalla. Tommi tosiaan pelaa joukkueen kakkosessa ala-alaidassa oikealla tällä hetkellä. Sieltä Mikko pelastaa kaikki pallo. Ja Aku kontra sen helpolla hyökkäysvirheellä, eli palloja kannattaa aina hakea yksi ylimääräinen. Niin voi tehdä joukkueelle suuren hyödyn pisteiden muodossa. Se oli vaikea pallo Tommin kinttuihin, se oli ihan pelitilanne, sitä ei merkitä virheen. Olemme erittäin kriittisenä liikkeellä. Hieno lyönti Tommilta. Ellei mennyt hieman yli. Pelitilanne kuitenkin. Mikko koitti näpäyttää missiä, mutta missi oli hyvin hereillä. Valitettavasti Akulle tässä jatkopallossa siunautui helppo dinkkivirhe. Virhet merkit tällä hetkellä tasan molempien joukkueiden kesken. Ja Tommille helppo dinkkivirhe. Tällä hetkellä dinkkivirhet 2-2. Niin kuin meidän kaantiosta näkyy, niin virheitä on monenlaisia, mistä niitä voi tulla. Kaikki yhtä tärkeitä. Kaikki vaikuttavat pisteisiin ja palloihin samalla tavalla. Mikko laittoi sieltä aikamoisen 2 käden läsärilyönnin, mikä yllätti Misen täydellisesti. Hyvin pelattu ja rakennettu paikka Mikolta ja Tommilta. Onko tiimi tulessa? Tekeekö tiimi historiaa voittaa enemmällä määrällä virheitä? Olisi ensimmäinen voitto. Siinä Tommilla vähän kävi tuuria ja pallo kierähti verkon yli. Mikolla tosiaan tällainen 2 käden lyöntitekniikka käytössä, mitä kovin monella pelaajalla Suomessa vielä ei ole. Hyvä kontrollipallo kaikin puolin. Vähän Mikolla säpsähti palautus yli. Huono lyöntivalinta. Lajihan on erinomainen varsinkin uusille pelaajille ja vielä parempi sitä harrastaville. Suosittelen kaikille. Ja Mikko koittaa sitä vähän hakea Ernien nimistä hyppylyöntiä, mutta tällä kertaa ajatukset Tommin kanssa ei aivan kohdanneet. Tosiaan alapuolella pelaavat Mikko ja Tommi ja yläpuolella Mise ja Aku joukkueessa yksin. Mikko koittaa tuollaista katalaa drop
verkkodroppia, mikä tällä kertaa ei tuottanut muuta kuin vastustajan verkolle pääsyn. Joukkue 1 sai tästä paineen pallosta hyvin. Joukkue 2 kontraa. Erinomaista peliä molemmilta. Mikko haki sieltä vähän tuollaista loppia, joka epäonnistui, ja Aku onnistui täydellisesti konvertoimaan sen smashin muodossa pisteeseen. Kuopiokihan on tällä hetkellä yksi Suomen pickleball-mekoista. Kaikki kuopiolaiset, jotka sattuvat kanavalla olemaan, niin kannattaa tutustua paikalliseen pelikulttuuriin. Siellä on kymmeniä ja kymmeniä, jos ei jopa satoja pickleballin harrastajia. Sama tilanne tällä hetkellä ilmeisesti myös Oulussa ja ehkä Helsingissä. Hieno pallo. Tiukkaa puolustusta joukkueelta 2. Peli ilmeisesti on 98. Joukkue 1 ei ole hirveänä tehnyt virheitä viime aikoina. Jälleen kerran virhe. Joukkueelle 2. Se oli ihan pelitilanne, ei nyt laiteta siitä kuitenkaan virhettä. Jonkinlainen balanssi pitää säilyttää. Siinä Mikko lähti vähän tyhmää speed-upia tekemään. Iisalmessakin on noin 90 pickleballin pelaajaa. Iisalmi muuten on aika pieni kaupunki. Tuleeko meille ensimmäinen peli tästä historiassa, missä isommalla virhemäärällä voitetaan? Onko Mikon ja Tommin aggressiivinen pelityyli kuitenkin niin tuottava kaikessa muussa? Yleensähän virhealttiimpi tiimi häviää peliin. Ilmeisesti se ei ole suoraan verrannollista, mutta melkein verrannollista. Mikko ja Tommihan ovat vähän kuin pikakiitäjiä molemmat. Paljon dinkkipelejä harrasteta, vaan mennään lujaa kohti päin. Jopa pahki kohti vastustajaa. Sieltä. Sitten pieni rauhoitus. Tommi jatkaa samasta. Onhan tätä parhaimmillaan hienoa katseltava. Hyvin Naku pelasti ja stabiilisoi vielä tilanteen. Koitti lobata Tommin yli, mutta ei ihan riittänyt. Tommi pystyy hyvin hallitsemaan, mitä kentällä tapahtuu. Hyvä yritys Akulta kuitenkin. On se rajua menoa Tommilla ja Mikolla. Peli päättyy siihen. Ensimmäinen peli, missä suuremman virhemäärän joukkojen eli joukkue 2 pystyy kuitenkin voittamaan 9,25 virheellä joukkojen 6,5 virhettä kohti.